Okei, eli nyt mennään sitten torstaita sitten mennään. Joo. Ja nyt mulla on semmoista vakavaa aihetta. Eli mä kerron tällaisesta, kun mä oon lukenut tässä pari tästä artikkelia, jotka liittyy tähän tällaiseen niin kuin pedofiilirinkiin, jota pyörittää mä en tiedä kuka sitä oikein pyörittää, mutta pedofiili ja sitten lapsen tapporinkiin, kidutustapporinkiin, pyörittää maailman niin sanottu eliittiin kuuluvia ihmisiä. Tätä on ollut sitten ja vuosikymmeniä. Ja tämä nyt tässä ensin kerron, eli mä tässä löysin täältä netistä sellaisen artikkelin, joka on kirjoitettu 2014. Tähän liittyy hyvin mielenkiintoinen henkilö, taikka hänet ei varsin tähän liity, vaan hänen isänsä, eli amerikkalaisen todella rikkaan ja kuuluisan näyttelijän isä, Anthony Kidman. Niin, elikkä. Anthony Kidman. Täältä katson, että mikä mies tämä on, elikkä tämän Nicolen isä, Anthony Kidman. Syntynyt vuonna 38, kuului 2014. Ja sitten tämä on ollut semmoinen kuin australialainen psykologi, biokemisti ja akateemikko. Jep. Ja tuossa artikkelissa sitten sanotaan, että heti kun tämä tuli syytöksiä tätä miestä vastaan, niin se lopetti työnsä ja muutti Singaporeen. Ja kuoli siellä sitten yksin, yllättäen. Ilmeisesti sydänkohtaukseen. Mutta siitä on vähän sitten spekulaatiota, että olisiko se oikeasti sydänkohtaus vai oliko se sitten itsemurha vai tappo. Mutta se on sitten vaan sitten tällaista spekulaatiota. Elikkä minä nyt kerron tässä vähän taustaa tässä tämän Nicolen isästä. Elikkä tämä on tosiaankin tuo aika varmaan semmoinen arvostettu mies ollut, että on yliopistossa ollut luennoijana ja kirjoittanut useita kirjoja ja artikkeleja. Elikkä varhaisvaiheet, että 60-luvun lopulla tämä Kidman on ollut muutamia vuosia Washingtonissa kansainvälisessä mielenterveysinstituutissa Pyhän Elisabetin psykiatrisessa sairaalassa töissä. Ja sieltä se on sitten palannut Australiaan 1970-luvun alussa biokemian luennoijaksi Monashin yliopistoon. Ja siellä hän on sitten ollut vain pari vuotta töissä ja sitten hän on saanut pestin Sydneyn teknologia yliopistossa vuonna 1972, josta hän sai sitten pysyvän paikan, että hän siihen kuolemansa asti oli siellä sitten töissä. Taikka siis oli pesti siellä. Niin. Ja mä kerron tässä, mitä kirjoja se on kirjoittanut, vaikka se on kirjoittanut tässä psykiatrisia teoksia, eli tällaisia kuin How to Change Your Life, Tactics for Moving from Truth to Action, Thought to Action. Kuinka muuttaa elämä, taktiikoita muuttaa ajattelu toiminnaksi, vuodelta 1996. Stress, Coping and Social Support in the Age of Anxiety. Stress, selviytymiskeinot ja sosiaalinen tuki ahdistuksen aikana. Vuodelta 2005, Schizophrenia Guide for Families.
skitsofrenia opas perheelle 2007. Staying sane in the fast lane, a guide to emotional health. Eli pysyä järjessään in the fast lane. Ja opas emotionaalisen terveyteen vuodelta 2001 sitten journalistisia artikkeleja. Muun muassa psykiatrisissa julkaisuissa näissä Joo, eli tässä on tällainen, että tätä Anthony Kidmania siis syytettiin seksuaalisesta hyväksikäytöstä ja murhista eliitin Sydneyn pedofiilirengissä. Ja häntä kohtaan teki syytteen tämmöinen kuin Fiona Barnett. Ja tämä Barnett meni sitten kertomaan tätä lapsuuden aikaisesta hyväksikäytöstä, josta on ollut tosiaankin kauan sitten, että Australian poliisilla ja kuninkaalliselle lasten hyväksikäyttökomitealle. Eli tätä on käytetty tätä Barnettia seksuaalisesti hyväksi lapsuuden ajan, pitkä ajan. Tässä on sanottu, että montako vuotta, mutta kuitenkin useita vuosia. Ja sen jälkeen, kun tätä miestä alettiin syyttämään, se yhtäkkiä jätti työnsä täällä yliopistolla ja muutti tosiaankin Singaporeen ja oli siellä sitten kunnes kuoli yllättäen. Joo. Ja tää Fiona Barnett sitten kertoo tässä, että Kietuman oli vastuussa siitä, että en paljastaisi pedofiilirengin toimia. Ja hän epäonnistui siinä. Se tämä ajattelee sitten, että että mä olisin saattanut tehdä itsemurhan, taikka sitten, että se olisi sitten tapettukin sitten ehkä sen takia tämä Kidmani. Tätä juttua on sitten puitu tällaisessa kuin kansainvälisessä oikeustuomioistuimessa Brysselissä. Jep. Tätä täällä sitten tutkitaan myös Barnettin kytköksiä tällaiseen kuin kansainvälisen eliitin yhdeksännen ympyrän saatanallisen lapsiuhrikulttien. Tässä on ollut yli 60 todistajaa, mukaan lukien tämä Barnett on todistanut tästä yhdeksännen ympyrän lapsiuhri ja pedofiili kultin toiminnasta, joka on levinnyt maailmanlaajuiseksi. Ja täältä on Amerikassa, Alankomaissa, Englannissa sitten täällä on Ranskaa, Hollantia. Tässä ringissä on lapsia ja nuoria on kidnappattu, riisuttu, alasti raiskattu. Ja sitten niitä on metsästetty, ajettu metsä noiden omistamilla tiloilla ja muualla sitten metsäaloissa sitten ja tapettu. Ja tämä Barnett kertoo,
että se joutui tämän pedofiilirengen uhriksi jo niinkin nuorena kuin 3-vuotiaana. Elikkä todella, todella pieni lapsi ollut kyseessä. Ja tämä tota, niin, on siis kiiltonapattu sitten. Ja sitten, kun se on ollut 6-vuotias vuonna 1975, se on viety syntymäpäivä juhlille Kiaman sademetsään. Ja sitten se on huumattu, se on nukahtanut. Ja sitten kun se on herännyt, niin se on maannut alasti semmoisella piknikpöydällä. Ja sillä on ollut kädet ja jalat sidottuna. Ja sitten nämä hyväksikäyttävät ovat sitten tota niin, käyttäjät ovat sitten tota niin, siinä pyörineet pöydän ympärillä pedofiilin karsea katse silmissään. Siinä pyörineet ja on sitten tota niin, irrottaneet sen, mutta tota niin, sitten on tullut tällaisia ryhmä miehiä avolava autoilla ja niillä on ollut kiväärit mukana ja myös lauma nälkäisiä dobermanikoiria. Ja täällä on, lapselle on sitten sanottu, että tuolla täällä on tota ryhmä niin kuin muita lapsia, joikka sen pitää tota niin, piilottaa tai muuten ne tapetaan ja ruokitaan koirille. Ja sitten tota niin, tämän lapsen selkään ja rintaan on kirjoitettu jotain tekstiä. Ja sitten tuota, niin sen on annettu tuota, niin, piilottaa näitä lapsia, eli se on tuota, niin, lähtenyt sitten jonnekin männyppylälle ja piilottanut varmasti jonnekin pusikoihin näitä lapsia sitten. Ja lähtenyt sitten, ne ovat lähteneet sitten mettästämään näitä, ovat tuota, niin, ladanneet nämä haulikot sitten ja lähteneet metsästämään näitä lapsukaisia sitten. Ja tämä on sitten juossut henkensä edessä ja sanoo näin, että se on niin kuin, kuullut, kuinka siellä on pyssyt paukkunut ja on nähnyt sitten kuinka lapsia sitten on tota niin kaatunut siellä, kun nämä on nämä herrat sitten ampuneet niitä. Ja tota, tässä sitten tämä jatkuu niin, että tämä on tota niin, nyt mennään sitten tota niin Eurooppaan sitten ja mennään sitten tota niin uusimpiin tota niin, uudempiin asioihin. Eli tällainen todiste, ja täällä on sitten, että tanskalainen terapeutti Tuus Nijenhuis todisti ICLCJ:n oikeudessa, että lapsena hän kuten myöskin Barnett, oli erittäin pahasti hyväksikäytetty, ja hänet pakotettiin todistamaan lapsimurhia, joita tekivät kansainvälinen eliitti ja lasten kidutusta. Ja se oli myös tällaisessa lasten metsästysjuhlien uhri. Ja Nijenhuusin tota niin, hyväksikäyttäjiin lukeutuivat paavi Joosef Ratzinger, Tanskan katolinen kardinaali Alfrink ja Bilderberger ryhmän perustaja prinssi Bernard. Ja tätä Nijenhuusi kertoi tuonne oikeudelle, että tuota, niin hän on todistanut lapsiuhrien tota niin, uhraamisesta niinkin myöhään kuin 2010, että tämä on sitten ollut varmaan jo näitä, mitkä on käynyt sen vastaanotolla sitten.
tähän sitten tähän tota niin vanhempaan juttuun sitten tähän pedofiilirenkiin kuului sitten tota niin yllättäen myöskin tota niin poliisejakin, poliisia, psykiatria, biokemistejä ja psykologian näyttelijöitä, poliitikkoja ja lääkäreitäkin sitten. Ja tota, tässä sanotaan, että tämä artikkeli on omistettu Vatikaanin ja mafian tota niin mafian toimivalle globaalille eliitin 9. ympyrän saatanallisen lapsiuhrikultin kultissa kuolleiden muistolle sitten ja näiden tuota niin yli 50 800 kateessa olevan lapsen muistolle, joista jotkut lepäävät 34 pääosin katolisen kirkon ovistavassa massa hautausmaissa Kanadassa, Irlannissa ja Espanjassa. Mutta tota, sanotaan nyt niin, että kyllä tämä on niin kumma juttu, että se on, kun ihmisillä on rahaa, niin he eivät ilmeisesti joudu vankilaan, että siellä pannaan poliisia hiljaiseksi ja näin, että on se vaan kumma, että tämmöinen saa jatkua vaan, että on se merkillistä.